niko babibwira. Tiedättekö te miten sitä sanotaan? Hän on ihan rikaiden lapsi. Yagiye gushaka akazi k'ingurube. Hän meni etsimään sitä sikopaimea. Atagiye gushaka umushahara. Hän ei mennyt siinä etsimään palkkaa, vaan hän meni saamaan ruokaa. Ngo agezeyo bakajya bamurindisha simbizi n'abari bafite amakamera ngo kuko yifuzaga guhazwa n'iby'ingurube bizirya ngo nabyo habura wabimo. Silloin kun hän saapui sinne, hän toivoi, että hän edes saisi niinku siitä sikojen ruoka, mutta hän ei edes siitäkään saanut. Mbega umubossi mubi. Mietittekö te hänen työnantaja? Varmasti hän syötti silloin, kun hän istui siinä ne sikot. Ja sitten kun ne lopetti, hän vei ruoat pois. Ja hän toivoi, että hän voisi kyllä saada se sikoja. Yhtenä päivänä sitten. Hän sanoi, että minun isä ruoka. Siellä he syövät ja kylästyvät. Siellä ei ole yhtä nälkää. Siellä on rakkaus. Siellä oli todella hyvä. Ja hänen sydämi kertoi. Ja hän muisti sitten, mitä hän on tehnyt. Millä tavalla minä uskon edes tulla kohtamaan hänet. Oletteko te ikinä ollut siinä suhdessa? Silloin kun mä olin teini-ikäinen, mä muistan silloin kun mä tulin myöhään kotiin. Hän sanoi, mitkä kello mun pitää tulla kotiin. Ja mä viivästyin. Apua, missä mä nyt, miten mä pääsen kotiin? Wagera ku rugi ukongera ukamara indi minota 30 wabuze ukukoma. Silloin kun sä tuut ovella, sä seisot siihen puoli tunti, kun sä mietit apua, miten mä pääsen sisälle. Wagera gukoma ngo sitten kun sä yrität vähän kopputa sitä ovi, jarrukavat. Kun mä etsin voimaa, miten. Sitten kun sä yrität. Ei, kuka ei kuulunut. Silloin kun sä koputat siihen ovi 30 minuuttia on mennyt. Silloin kun ihmiset ovat nukkumassa, kaikki huijuu, kuorsaus ja aivastus, kaikki. Sitten kun jostakin tulee voima, niin sitten äiti sanoo, että kuka siellä, koska hän ei nukkuu, kun sä tulet, se on minä. Ei, sä tulet takaisin kotiin. Taas yön. Anteeksi äiti, anteeksi. Tämä samalla tavalla. Silloin kun hän muistetaan, hänen isän kotiin, syödään ja kylästytään. Suolisto on kuorsamassa siellä. Se ei ollut vaan pelkästään nälkä. Se oli se nälkä, että vatsa sydämessä. Se sattui vatsassa, sydämessä ja päässä. Vatsa sattui, koska hänellä on nälkä. Sydän särkyi, koska hänen ystävä petivät. Ystävät aiheutti, että hän joutui. Siitä, että hän ei totellut vanhemmat. Siitä, että hän kaatui ihmisen teot. Sen, että hän on tuhrannut kaikki omaisuutensa. Ja se sattui hänen aivonsa. Hän kaatui joka ikinen. Sen, että hän on miten minä ilmestyn minun isän edessä. Mä oon henkisesti minä kerton teille nämä monta virhe, mikä tämä poika teki ennen kuin hän lähti sieltä. Amen. Imana yacu ishimwe cyane. Amen. Munyemerere mwe kurangana mbasabe kugira ngo twumve neza iri jambo. Mä haluan, että te keskitytte tähän ja te kuuntelette mikä Jumala haluaa kertoa meille. Uyu mwana yasize akoze ibintu bigera kuri 5 byagombaga kumuza kujya iwabo. Tämä poika teki 5 virhe mikä esti hänet päästämään kotiin. Icyambere yasize asusuguye se kandi yaramwinginza kana. Ensi hän ei kunnioittanut hänen isää. Icyakabiri toinen yasize asabye sumurage kandi kizira. Hän pyysi elävänsä isältä perintöä, joka ei oikeasti voi niin tehdä. Tässä on just nimenomaan.
No, voi olla, että välillä lapset ei kunnioita vanhemmat. Mutta mä tiedän, että israelilaiset, kurtut ja ruandalaiset, koska mä tiedän. Se on kielletty, että sä voit edes uskolla. Sä uskollat. Sä kertoo isälle. Anna minun perintö. Niin kauan kuin hän ei ole elossa. Raamattu sanoo. Perintö. Hän peri sitä silloin, kun sen omistaja ei enää ole elossa. Vaikka vanhemmat voi sen tehdä jo etukäteen. Sä uskolla vasta sanoa, että anna sen minulle. Mutta koska hänellä oli kova hän käytti isän väärin, niin sanoi, että olen kyllästynyt sinuun kuolevaan. Sen, että hän pyysi hänen oman perintön. En voi mennä takaisin, niin mä oon jo tapannut hänet. Sinne kulttuurissa hänen isä oli jo kuollut. Kolmas. Hän ei lähtenyt vaan sinne lähistömaille, vaan meni kauas. Hän riisui hänen koko identiteetin. Hän otti kaikki kunniaa. Hän meni liian kauas. Hän otti kaikki mitä hän oli, koko identiteetti. Neljäs. Ja hän otti kaikki omaisuutensa ja käytti siitä. Hän käytti siitä tekemään väärin. Hän teki väärin, hän oli huoreiden kanssa. Viides. Mikä on pahin? Hän on syönyt sikojen kanssa. Syödä sikojen kanssa israelaisen kulttuurissa. Anna edes mietitä hän se oli jopa kielletty kasvata niitä sikoja. Israelilaiset se oli kielletty hän oli saapunut siihen kohtaan pisteessä, että hän ei voi palata mitenkään. Muistatko miksi hän tuli tähän pisteeseen? Se on se millä tavalla hän meni hänen isän luona ensisijaisesti. Millä tavalla hän meni sinne isänsä luona? Isä odotti, että hän voi tehdä jotakin mikä iloitsee. Hän ei katsonut isä ja toivoi, että hän uskolla katsoi hänet. Hän katsoi isä ja hän toivoi mitä hän omisti. Konkreettisesti asia. Me kristitty elää Jumalan kanssa. Me halutaan mitä Jumala antaa meille. Me kristitty nykyisen me haluaa profeettoja, vaikka ne valehtelevat. Kun hän sanoo, että Jumala sanoo, että minä annoin mies, vaikka sä et tule saamaan se mies. Minä sanon totuus, mä en valehtele. Hän katsoi nuori tyttö ja sanoi, että ihan sama, että nuori nainen. Hänellä ei ollut sormuksia. Hän sanoi, että Jumala antoi sulle mies. Hän sanoi, että minulla on. Mitä hän aiot tehdä sillä toisella miehellä? Me haluaa kuunnella maailman tavaraa, vaikka ne valehteisivat. Vaikka he valehtelevat. Me haluamme profeettoja väkisin, koska me halutaan, että ne puhuu mikä kohta meillä on toive. Se on just nimenomaan siksi me mennään Jumalan edessä. Me etsitään kaikki mikä hän voi antaa meille. Tuo vie sinut Jumalan kauemmaksi. Ja se vie sinut just nimenomaan nämä viiteen kohteeseen, mitä me just puhuttiin. Se just vie sinut siihen kohteeseen. Sinä jää olemaan semmoinen kierro ihminen, jolla ei ole minkä näköinen perintö. Jumala auta meitä. Tämä poika, joka minä haluan puhua. Ja hän teki myös 5 asiaa. Tämä poika, hän otti iso asia. Silloin kun vatsa kierimurtelee.
babajwe amaseniki cyari mu merese tukomeze inzara yo mumara imumereye nabi silloin kun vatsa kiermurtelee umutima we umishijwe no kwiheba sydän on liian kuiva siinä että ubwonko bwe buri tumate kwibuka ibibi yabayemo hänen aivon mietti kaikki paha mitä hän ngahumurizwa n'ikintu kimwe gusa hän rohdutti yksi ariko nagenje kukubwira mikä minä haluan kertoa tänä iltana ngahumurizwa no kwibuka hän rohdutti siitä aravuga ati papa na hän muisti tunnen isän ndabizi neza nasize mwishe nshuti yawe tiedän että mä oon tapannut hänet elämältä ndamubwira yuko Yesu yapfuye asize ibyaha byawe Jeesus on kuollut sinun syntin varten yaravuze ariko ngo burya ku musaraba si imisumari yari imufasha hän sanoi että ibyaha byawe rwatumye Rikkoinen on sanonut että siellä ristillä hän ei vaan niitä metallit ne ei pitänyt hänet vaan siitä että rakkaus mikä hän on sinua kohtaan. Ntabwo ku musaraba ari Yesu yarafashwe n'imisumari no ei ollut niitä ristinaurinko mikä ne n'urukundo rwamugumijeyo se rakkautta ni wowe yatekerezaga hän ajatteli ni sinua wowe yiyumviraga hän ajatteli sinua ibyaha byawe nibyo byamwishe sinun synnit tappoi hänet ni bya bicumuro byose twavuze byamubamishe meidän kaikki pahat synnit nibyo tappoi byamufatishije hänet ku musaraba ne kiinnitti hänet siellä ristiin uyu mwana aravuga ati data yarashize mwishe ndabizi hän sanoi että mä tiedän että olen jo ariko nubwo ndamwishe arankunda vaikka olen tehnyt vaikka minun synnit on silti hän rakastaa minua sen takia hänellä on ikävä minua tiedän hän muisti ne viimeiset sanat tule ikävää muista meitä tule takaisin pian tämä on sinun koti hän muisti ne sanat ja hänen synnit tuli vaan painovaimmaksi ja hän mietti miten minä uskallan kohdata hänet mutta se ääni ei lopettanut se jatkoi muista minusta vastaani muista minun lapseni tule takaisin halleluja yksi päivänä aravuga ngo ngomba gusubira umvirize kiro cyambere yakoze hän sanoi että minun pitää palata takaisin ibindi byose se on kaikista ylitse ariko nawe muuten nifuza gukora siitä minä haluan että sinäkin tekisit hän meni takaisin oman sydämeen ja 17 jaessa sanotaan että hän kävi läpi omassa sydämessä hän ajatteli itsestä uudestaan hän meni itse sydämen läpi uudelleen me voi sanoa että hän on kääntänyt itse nurinpäin hän muutti se ulkomiehen sisäänpäin ja sisämiehen ulkopäin hän näki oma huonoin hän näki kaikki omat syynit hän näki miten hän on pettänyt oma vanhemmat ja hänen synnit näytä miten painavia mutta hän otti ne ja hän muisti isän sanonut hän muisti miten armokas isä oli ja muisti se isäntä rakkauden ja hän sanoi että minä uskon kyllä minä uskon kyllä minä tiedän mitä minä tulen sanomaan vaikka sitten kun tuo kohta hänet vaikka minä huomaan että hän on rakastaa minua minä kumartu hänen edessä minä kumarru hänen edessä minä sanon että olen tehnyt sinua kautta minä te taivaan myös minä olen pettänyt sinua minä tekin sinut surulliseksi silloin kun mä luin israelaisen raamatun kommentteja tämä lapseni isä se kellon aika mikä hän saatiin hänet samana joka päivä hän meni siihen odottamaan hänet hän sanoi että milloin tämä tie tuo takaisin minun rakas poika joka päivä hänellä oli semmoinen ikävä mikä ei voi loppua tuo äiti varmasti voi ymmärtää sen parempi
Onko minun lapsi siellä rauhassa? Onko terve? Jumala suojele minun lapsi, että hän ei näläyty. Suojele minun lapsi, että hän ei saa niitä tauteja. Suoja, että hän ei kuole pilveisiin, huumeisiin. Sitten kun ne kellot saavuivat, Isä oli siellä. Lapsi oli liian kaukana. Ja Isä näki. Hän oli liian kutistunut. Hän oli katulapsi näköinen. Mieti, hän tuli siellä sikoista. Hän näyttää niin huomalta. Hän ei ole suikuakaan nähnyt monet vuodet. Hän oli tarpeeksi likainen. Ei kenkiä jaloissa. Hän oli ihan katulapsen näköinen. Mutta kiitos taivaan Isä. Kun hän näki kävelyssä, askelet. Eikö tuohan ole minun Mungu? Eikö hän ole minun lapsi? Katso sinun sydämen läpi. Sinun synnit ovat tarpeeksi likainen. Hän odottaa sinua. Hän odottaa sinua. Hän odottaa sinua. Hän odottaa sinua siellä ristillä. Hän olette minun rakas poikani. Hän juoksi! Halleluja! Hän ei kysynyt, että montako synnit olet tehnyt, montako kuolemaa olet makannut. Hän ei kysynyt, montako tytöjä olet nähnyt. Hän ei kysynyt, että toitko minun rahat takaisin. Hän ei kysynyt, että miltä sä näytät. Hän vaan halasi hänet. Ennen kuin mä saan hänet takaisin. Se on sen takia Jumala on suojannut sinua. Sä oot elossa vielä. Olet elossa, että sä pystyt tänään käymään hänen luokse. Siksi hän on järjestänyt arvoja. Toinen vaihto. Et kuolisi sinua. Hän kutsu sinua. Hän sanoo, että tule takaisin. Kuuntele, miksi mä rakastan. Silloin kun poika Isä oli anna minulle anteeksi. Isä ei sanonut mitään. Lue. Hän ei sanonut hän näytti vain rakkautta. Mä näen hänet, kun hän sanoi, naika sä oot kuollut seisoo. Sä oot vaan enää luuta ja nahka. Katso miltä hän näyttää. Koska sillä millä tavalla hän näyttää. Se on se aiheuttaa noloisuutta. Hän teki 3 asiaa. Tähän minä lopetan tänään. Hän tekee jopa 4. Kuuntele minua. Hän teki 4 asiaa. Arva mitä hän teki ensin. Koko taivaan. Halleluja. Halleluja. 15 tasa missä me olemme. Jeesus sanoi. On yksi asia mikä voi muuttaa. Taivaan voi muuttaa. Silloin
isoni ibyaha byawe minun synnit. isoni za wa mwana Se pojan synnit. ako kanya papa niwe wazambaye Hän kansi, otti kaikki noin. Hän puisi. sinari mpari En ollut paikalla. na Bibiliya ntibivuga Eikä Raamattu sano. ariko nibaza ko abwiraga abagaragu ati muramureba ikimwebwe Mä uskon, että hän sanoi hänen palvelijalle, mitä te tuletatte hänelle? mureba ikimwebwe Mitä te tuletatte hänelle? edeni rigenda muzane ikanzu nziza Meni hakemaan sen umva kauniin. icya kabiri yamukoreye Ja hän mikä kontoitettiin. amukuramo ubushwamba Hän otti ne kaikki rikiläiset. amwambika umwenda Ja mwiza hän antoi hänelle kaunista umva inkuru mehua. nziza ngufitiye Mä kerron sinulle hyvää nubwo ibyaha uutisen. zawe ari byinshi Vaikka sinun syynit ovat hyvin. nubwo wakiraniwe cyane Vaikka olet tehnyt niin paljon. nubwo wumva utababarirwa Vaikka se tuntuu, että et voi sanoa. imana igufitiye gukiranuka kwa Jumala on vanhurska sinulle. uwizera imana imwambika gukiranuka kwa Silloin kun sinä uskoo Jumala, hän ikuraho gukiranuka kwa Yesu Hän laittaa sinun koko Jeesuksen vanhurskaus sinun päälle. Ibyahishwe 19 Johanneksen ilmestyksen umurongo wa 19. 8. havuga ngo iki se Mitä se sanoo? haravuga ngo nuko atwambika imyambaro yera Hän puitti meitä valkoiset, jotka ovat ntabwo ari vanhurskaus ugukiranuka kwawe teot. ahubwo ni Ei ugukiranuka kwa Yesu sinun vanhurskaus, arakwambika imbabazi za Yesu vaan Jeesuksen. arakwambika gukiranuka kwa Yesu Vaan Jeesuksen umva icya vanhurskaus. gatatu Kolmas asia. sigaje iminota 5 yonyine Minulla on 5 umva minuuttia. icya gatatu Kolmas. umva icya gatatu Kuuntele kolmas. imana yacu ishimwe cyane baramubwira ngo Halleluja. bakuzanira impeta Ne hakemaan sinulle sormuksen. bakuzanira impeta Sormuksen. bayisubize ku rutoki rwawe Ja ne palauta takaisin siihen sormukseen, mikä se kuuluukin. umva icyo byari bivuze Kuuntele mitä se wewe tarkoittaa. wiciriyeho iteka Sinä olet sanonut itsellesi, sä oot umurage wawe warawurangiye Sä oot jo käyttänyt sinun perintöön. umurage wawe warawurangiye Sä oot käyttänyt sinun perintöön. ariko njyewe papa ndagusubiza mu Mutta minä, isä, minä palautan takaisin sinuun siihen. ndagusubiza mu isezerano Minä palautan sinun uuteen icya mbere lupaukseen. isezerano ryayo ni ubugingo buhora Ensimmäinen lupaus on ikuisuuselämä. kubera ko yakwambitse gukiranuka kwa Yesu Se, että hän puki sinut Jeesuksen ntabwo ari vanhurskaus. ukwawe nshuti yawe Se ei ole vaan sinun. ntabwo akubwira kurira cyane Hän ei voi sanoa, että itke paljon. wowe niko wireba Se on vaan sä näet ariko itsesi. wiyakureba Mutta kun hän näkee Kusaba sinua, gukora. hän ei pyytä sinun tekemään arakubwira ngo mitään. ngarukira Hän gusa sanoo vaan tule vaan takaisin. byose niwe ubyikorera Hän ei kantaa kaikki. nugarukana umutima uciye Kun bugufi sä tuut takaisin nöyryytymään, arakwambika gukiranuka kwa Yesu hän pue sinua Jeesuksen agusubize mu vanhurskaus. isezerano rye Ja hän palauttaa sinuun ari siihen ryo bugingo buhoraho ikuisuuselämään. akubwire ko agufitiye umurage Ja hän sanoi sinulle, että hänellä on perhe, utabasha kwandura joka ei voi tulla kugajuka nikaiseksi. haba no kubura Joka ei voi mennä huonommaksi eikä voi nkuko loppua. petero yabivuze mu gice cya mbere umurongo wa 4 Siitä kuten Petro sanoi ykköseen jake 4. umva icyanyuma Mitä hän sanoi ngo viimeiseksi? amwambike inkweto mu birenge Hän laittoi hänen kengät jalkoihin. mwibuke inkweto izo ari zo Muistakaa mitä kengät ni tarkoittaa. ubutumwa bwiza Se on evankeli. amubwira inkuru nziza Hän kertoi hänelle hyvää. uracyari umwana wanjye Olet edelleen minun lapsi. Yesu yapfuye ku bwawe Jeesus kuoli sinun takia. ongera uhagarare ushikamye mwana wawe Tule takaisin we taas. amavi ye gusukuma Älä tärise korvet. ubutumwa bwiza ni imbaraga Se on se evankeliumi, se kuko on muri bwa voima. gukiranuka kw'Imana Koska kuwe siinä sisällä on Jumalan vanhurskaus. Olet edelleenkin minun umva lapsi. icyanyuma rero Kuuntele se ubwo si cyo cya viimeinen. gatanu Eikö se ole se viides? icyanyuma nshuti yanjye Se viimeinen. aramubwira ngo nimubahe ibibyibushye Laittakaa kaikki paksumat. nimubahe ibibyibushye Kaikki paksumat lihat. mwese murabyumva ko mwaje naje Te ette voi ymmärrä, koska ngo teillä mubahe on ibibyibushye silloin kun tarkoitetaan bagiye kubibagira täällä umusa ei wari ymmärrä. umaze iminsi asangira n'imbuto Miettikää, ne aiot tuhrata niitä ruokaa henkilö, joka on syönyt sikuja. twasomye ngo ufite inyota wese nawe Me luette tässä, jolla on jano, Ufite inyota wese nawe. juomaan. Kaikilla on jano. yewe nzamumara inyota Minä voin. ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 6:35 Evankeliumi 4, Johanneksen evankeliumi 6:35 6:35. Yesu aravuga ngo ninjye mutsima w'ubugingo Hän sanoi, että olen elävä, minä olen elävän ninjye mutsima w'ubugingo leipä. ninjye mutsima w'ubugingo Olen elävän leipä. umuntu wese nanjye Joka syö minut. ntabwo azongera kugira inzara ukundi Hänelle ei tule enää nälä. Hän ei nälästy. umuntu wese uzanjye
Hän ei joka syöminen. ntabwo azagira inzara ukundi. Hänellä ei tule nälkää Nshuti enää. yanjye ndasohoje. Minä haluan. Ntabwo nakora ikosa ngo ndangize ntaguhaye amahirwe yo Mä kongera en gusanga voi tehdä Yesu. semmoinen virhe, että mä lopetaisin Ibyiza antamassa ukuri mu sinulle mutima mahdollisuus. watakariye he. Kerto itsellesi totuus. Aho Mihin sinä olet kadonnut? wageze Finland Missä umera sinä mutima. eksyit? Aho Yesu Kun aracyakora. saapuit Suomeen, Watakariye hanze. etkö ole eksynyt siellä ulkona? Ndakwinginze. Minä pyytelen Garukira sinua. Imana. Tule takaisin Wongeye ugarukira Jumalaan. Yesu. Tule takaisin Ijambo Jumalaan. ryakubwiye uko akumereye. Saarna on sanonut, miten hän haluaa kohtella sinua. Hän ei tuomitse sinua. Yesu ntagucira. Hän ei tuomitse sinua. Yesu ntagucira. Hän ei tuomitse sinua. Aragutegereje. Hän odottaa sinua. Nuko utabizi arimo ariruka Sä et gusa. vaan tiedä, hän juoksee sinua kohti. Akubwira ngo ngwino sa. Sä et vaan näe, hän sanoo, että tule takaisin, tervetuloa takaisin. Ngwino sa. Tervetuloa takaisin. Ngwino sa. Tule takaisin. Noneho wa wundi wacurangaga yacuranga. Se, joka oli soittamassa tuossa pianon, voi taas soittaa. Jeesus kutsui sinua. Reka ngusaba umvirize ku maso. Minä pyytän, että sä sulkisit Ubikwa silmäsi. umutwe gato. Laita päätä alaspäin. Utekereze umutima wawe. Mieti sinun sydämesi. Ndakwinginze nshuti yanjye. Pyytää sinua. Wibuke ko aferi turimo ni iyawe n'umutima wawe. Tämä asia, mitkä me kohdellaan, se on sinun ja sydämensä välissä. Nibyo koko ushobora kwibaza nka wa mwana. Sinä voit kyllä miettiä ihan sama kuin se poika. Ukibwira ko baguseka. Hän luulee, että joku ehkä nauraa minua. Barakureba. He näkevät minua. Abantu barabona ko uri umunyabyaha. Ihmiset näkevät sinua, että olet Ariko synkäinen. isubiremo ndakwinginze. Mutta käy itsesi läpi. Isubiremo nka wa mwana w'ikiraro. Käy itsesi läpi ihan sama kuin Urebe se Yesu poika. ugutegereje. Katso Jeesus, joka odottaa Urebe Yesu sinua. ugutumbira. Katso Jeesus, joka tuijottaa Urebe sinua. Yesu ukurembuza. Katso Jeesus, joka kutsui sinua. Ukubwira ngo ndagutegereje. Hän sanoi sinulle, että Ngwino minä mwana odotan wanjye niwe sinua. napfiriye. Tule takaisin, minä olen kuollut sinua. Ni sinun njyewe niwe takia. nagiriye ku musaraba. Sinun varten minä menin Niteguye ristille. kukubabarira ibyaha byawe. Olen valmis antamaan sinua anteeksi. Ndakwambika gukiranuka kwawe. Ja minä haluan pukea sinun Ngwino nkwe kukugabe gukiranuka mpambike kwera kwawe. Minä haluan pukea sinua minun Ngwino vanhukseni. musubize mu isezerano ry'ubugingo buhoraho. Tule, että minä laitan sinut uuteen Ndagutegereje uuteen ngwino. lupaukseen. Niba uhari rambura ikiganza cyawe gusa. Odotan sinua. Jos olet täällä, nosta sinun kätesi Rambura ylös. ikiganza cyawe gusa. Nosta kätesi ylös. Humura ntawe uguseka. Kuka ei naura sinua? Humura ntawe uguseka nshuti yawe. Kuka ei katso sinua? Humura ntawe uguseka. Kuka ei naura Yesu sinua? aragutegereje. Jeesus odota sinua. Rambura ikiganza cyawe gusa. Nosta kätesi ylös. Rambura ikiganza cyawe Halleluja. gusa. Nosta kätesi ylös. Rukoilla yhdessä. Yesu. Jos olet täällä, tervetuloa. Tule takaisin Jeesuksen luona. Tule takaisin Jeesuksen luona. Tule takaisin Jeesuksen luona. Tule takaisin Jeesuksen luona. Imana iguha umugisha wowe Jumala warambura ikiganza. siunannut sinua, joka olet nostanut sinun Imana iguha kätesi. umugisha wowe warambura ikiganza. Jumala siunaa sinua, sinä joka nosti Ndakwingize kätesi. tsinda ubwoba muhagarare imbere gusa. Voita siitä pelkoa. Teri ntabwo uhaguruke noneho. Jos sä pystyt nousta Ntabwo ylös, biteye isoni. se ei ole huono Ntabwo juttu. biteye isoni. Ei ole semmoinen olo asia. Uhaguruke ku birenge byawe. Nouse ylös. Ubwire Yesu ndagushaka. Sano Jeesuksen, että minä haluan sinut.